selvästi kuin pojat. Mutta että en mä niin kuin sille. Ja sitten oli mielenkiintoista tässä meidän tutkimuksessa vielä, että oli ensin niitä stereotypioita, että tytöt sanoo, että tytöt ei saa ja pojat ei saa, ja pojat sanoo, että tytöt ei saa ja pojat ei saa, ja minkä tyyppistä on yleensä. Siinä oli tämä kahtiajako, että tyttöjen väkivalta olisi yleensä henkistä, poikien fyysistä, mutta sitten kun kysyttiin, että oletko itse tehnyt tämän ja tämän ja tämän tyyppistä väkivaltaa, niin jopa tytöt olivat lyönneet ja potkineet jotain toista ihmistä viimeisen vuoden aikana useammin kuin pojat. Mutta nämä nyt on tämmöisiä taas joku kysely ja näin edelleen, mutta siis mä sanoisin näin, että se on molempien sukupuolten ongelma. Se on yksilön ongelma, se on yhteiskunnan ongelma ja musta on niin kuin oikeastaan ei enää voida niin kuin pitää väkivaltaa sukupuolittuneena. Ei voida sanoa, että miehet vastaan naiset tai naiset vastaan miehet, se on ihan yhtä hyödytön. Asian, vaietaanko naisten väkivallasta? Siis en mä tiedä, että vaietaanko nykyään enää, mutta siis tähän mun piti sanoa oikeastaan sitä, että siis nuorten naisten tekemät väkivaltarikokset ovat tosiaan olleet niin kuin kasvussa viime vuosina. Ja mua huolestuttaa se asia erityisesti ehkä juuri sen takia, että he ovat tulevia äitejä. Ja sitten siinä on aina sitten kuitenkin se, että kun perheessä on väkivaltaa, niin ehkä niin kuin mä haluaisin tuoda tämän lasten näkökulman, että se on myöskin väkivaltaa lapsia kohtaan, kun he joutuvat todistamaan tällaisia väkivaltatilanteita. Ja se on hyvin vaurioittavaa. Tästähän on ihan tutkittua tietoa. Että se ei todellakaan ole kahden kauppa, vaan siinä on aina ne lapset mukana. Tanja Lehtelä, sinun tiesi päihdeterapeutiksi on ollut lievästi kuvailtuna aika mutkikas. Siihen on liittynyt myös ihan väkivaltaa ja vankilatuomioita. Kerro, miksi sinusta tuli väkivaltainen ja vihainen nuori nainen? No siinä ei ole varmaan olemassa niin kuin yhtä syytä, vaan niin moni eri asia on siihen johtanut, mutta että mä oon itse joutunut niin kuin väkivallan uhriksi lapsena, että sieltä se esimerkki on niin kuin tullut, että mä oon kohdeltu kaltoa ja mä oon kokenut henkistä väkivaltaa ja fyysistä. Täällä joku sanoi, että on monenlaista väkivaltaa, molemmat on yhtä tuhoisia. Missä vaiheessa niin kuin nainen tarttuu aseisiin? Miten tuhovoimainen nainenkin voi olla? No en mä näe, siis siinä maailmassa, missä mä oon joskus elänyt, niin en mä näe siellä mitään eroa niin kuin miehen ja naisen välillä. Lapset. Tämä on just se kysymys. Mä haluaisin kysyä, että kun me tiedetään meidän nyt tilastoista ja tutkimuksista, että lähisuhdeväkivaltaa koko meidän tässä valtavassa väkivaltamäärässä on noin 12%. 9 siitä kohdistuu naisiin ja 3 miehiin. Niin mitä siitä silloin haittaa, että silloin on olemassa myös projekti, jolla yritetään vähentää naisiin kohdistuvaa väkivaltaa, semminkin kun se silloin varmasti myös auttaa näitä lapsia. Että näähän ei ole poissulkevia nämä projektit, että tätä mä en niin kuin oikein ymmärrä, että jos STM:llä on ja kun on näitä hyviä hankkeita, niin sehän sinänsä ei ole pois siitä, että me tehdään myös sitten samaan aikaan muita toimia. Ehkä siinä kohtaa mä ajattelen sitä, että kun muista kuinka monta vuotta sitten, kun tämä entinen Stakes antoi nämä ohjeet lasten pahoinpitelyjen ja seksuaalisen hyväksikäytön selvittämisestä, niin esimerkiksi siitä ei ole tehty minkään näköistä seurantatutkimusta siitä, että miten tämä niin kuin toimii tällä hetkellä. Just tämä, mistä me kaikki nyt ollaan huolissaan näistä lapsista. Että kyllä mun mielestä niin kuin se niin kuin tekee tässä meidän työssä, tässä ensi- ja turvakotikentässä, että miten täysin niin se on paikkakuntakohtaista ja sattumanvarasta, miten ne viranomaisketjut toimii esimerkiksi lasten kaltoinkohtelun ja pahoinpitelyn tunnistamiseksi. Että se on jotenkin, niin sinä varmaan poliisina tiedät, että ei niitä kauhean usein tulla, tai ehkä Kuopiossa tullaan usein tekemään niitä rikosilmoituksia. Mutta mä en ole missään tapauksessa sitä vastaan, mutta se, että kuitenkin sitten taas me puhutaan, että me ollaan huolissaan lapsista, mutta lasten pahoinpitelyistä ja kaltoinkohteluista meillä ei ole sellaista toimintaa. Nyt on henkilöpuheenvuoro. Helena on joutunut olemaan. Malmille, hän edustaa nyt täällä miesliikettä, joka on ollut tässä juuri kriittinen ääni. Ja mitä sinä haluat sanoa tämän keskustelun päälle? On hyvin tärkeää sen takia, että jokaisen ministeriön kaikki politiikkaohjelmat perustuu tilastoihin. Ja sen takia on yhteiskunnallisesti erittäin vakava ongelma, jos ministeriöillä on puutteellisia tai peräti vääriä tilastoja omien ohjelmiensa taustana. Ja on niin kuin herää kysymys, että STM:ssä on tasa-arvoyksikkö, jossa on pelkkiä naisia töissä ja heidän tilastonsa on ihan suoraan naisasialiikkeeltä, niin olisi tasapuolisuuden vuoksi syytä, että myös
muut vaihtoehtoiset tilastot tulisi Me huomioiduksi. käytetään oikeuspoliittisen tutkimuslaitoksen tilastoja oikeusministeriössä ja muun muassa itsekin olet kehunut, että Venla Salmi on hyvä tutkija ja Minä puhuin STM:stä. hänen tilastojaan äsken siteerasin. Jari Hauki. Se kerran. Vaikka täällä on nyt puhuttu tilastoon, niin mä sanoin, että 99% mies lyö sen ensimmäisen lyönnin naista kohtaan. Jos nainen sillä siunaamalla lähtee, niin etsii paremman miehen tai elää yksikseen. Nämä tilastot muuttuu radikaalisti. Ruotsalaisen Mä tutkimuksessa olen nimenomaan naiset lyö ensimmäisen lyönnin yleisemmin. No, sitten pitää miehen lähteä. Niin kun eikä hänellä ollut mitään muuta keinoa kuin hakata mua. Et silleen mä niin kun, nyt, että silloinhan mä en sitä tiennyt, miksi niin kohdellaan kuin kohdeltiin. Mutta se menee todellakin sukupolvelta toiselle. Ja sitten niitä keinoja ei vaan ole muuta. Ja sitten mä mietin sitä, että ei ihmiset puutu, vaikka ne näkisivät, että on pää irti vaikka jossain koulussa. Niin mäkin olen niin siihen aikaan niin ollut ja elänyt siinä maailmassa 60-luvulla. Sitten kuitenkin, että ei ihmiset, ei ne halua, että ne selitetään asiat vaikka miksi muuksi, kun että oikeasti kohdataan se asia, että jotakuta vaikka pahoinpidellään. Nyt täytyy sanoa, että uutiset lähenee, keskustelu on kuumimmillaan. Mun täytyy ainakin nyt tehdä sellainen johtopäätös tästä ensimmäisen tunnin keskustelusta, että onko sittenkin niin, että tämä mies-naisasetelma ei lopultakaan ole niin merkittävä asia poliittisten johtopäätösten takia, että enemmän meidän pitäisi muistaa esimerkiksi perheväkivallan kokonaisuus ja nimenomaan lasten rooli siinä. Lapsille on oikeastaan ihan sama pahoinpitelijä kuin äiti vai isä vai molemmat. Tämä jäi ainakin tästä keskustelusta mieleen, mutta Niin, uutiset nyt alkavat tuota pikaa. kohti uutisia. Täytyy alkaa vetää henkeä. A-tubissa on käyty myös nettikeskustelua, ei unohdeta sitä. Täällä ollaan studiossa ja tekstareita tulee, mutta netissäkin on ollut jo paljon asiaa. Kyllä, siellä ei ole paljon henkeä vedetty. Siellä on muun muassa kirjoitettu, että Euroopan pohjoisella karulla ja kylmällä kolkalla on totuttu selviämään kovalla asenteella ja vaikka sitten väkivallalla. Ja samoin siellä on kirjoitettu, että lisääntyvä eriarvoisuus ja köyhyys lisää entistä enemmän rikollisuutta ja väkivaltaa. Ja naisten väkivaltaisuutta selitetään A-tubin keskustelussa sekä tasa-arvoistumisella että naisten uupumuksella ja lisäksi myös kuukautisia edeltävillä PMS-oireilla. Ottakaapa siis A-tubissa kantaa yhä vaan. Me puhumme ensitunnilla nuorten tyttöjen lisääntyneestä väkivaltaisuudesta.